kiipeä taas sieltä. Molemmat lähti vetää. Kato, sovellus se kirjailu iskettu, iska sähköpystyy taas. Ei se anna. Iska vihoamaan. Jos muuttaa. Miksi järkkärit tulee se niin helposti sanoa? Se on jotain häiriköitä. Oli jotain hyvin. Äläkä tosta kestä punosta. Mulla on semmonen kamera, missä se on kaukana. Mä en käytä sitä kameraa. Tuossa puhelimessa on. Niin on. Mulla on 2 kameraa tässä käytössä. Ei tuossa puhelimessa se on. On. Toi on oikee puhelin. Eikö oikee kamera? Sä oot ladannut sen uisen. En oo ladannut. Oot sä toisen ladannut? En oo. Kyllä mä tämänkin latasin. Eiks Toivo on noin innoissaan?